Moikka kaikille! Multa on kysytty tosi paljon juoksutekniikkavinkkejä. En ole mikään ekspertti, mutta ehkä semmoisia muutamia perusvinkkejä voi antaa aloittelevalle juoksijalle ainakin. No ehkä 3 asiaa, mihin itse aina kiinnitän juoksussa huomiota. Ja ensimmäisenä käsien liike. Se on tosi tärkeä juoksussa. Eli käden pitäisi olla tällainen suorassa kulmassa ja tehdä aika suurta liikettä. Mielellään tässä tosi lähellä kylkeä. Ei näin tai mitenkään hankalasti, vaan silleen rennosti kylkien vieressä. Sitä voi harjoitella sillä tavalla, että tekee niinku sitä liikettä oikein korostetusti ja sitten hiljentää. Toinen asia, mikä itsellä ainakin aina unohtuu, on lantio-asento. Eli mulla helposti tipahtaa juoksuasento sellaiseksi niinku istuvaksi. Mutta lantion pitäisi olla suorana tai ojennettuna ja sitä kannattaa ihan ajatuksen kanssa aina miettiä, että onko se, että se on suorana eikä kyyryssä. Ja 3. asia on askellus. Itsellä helposti aina kun otan askeleen, niin jalka niin se juoksu vaan sitä harppavaa, että askel laskeutuu tänne lantion etupuolelle. Vaikka sen pitäisi tulla tavallaan suoraan tähän lantioon, samassa linjassa niin kuin lantioon nähen. Ja polvi koukistuu kanssa aika lailla 90 asteen kulmaan ja sitten askel tulee lantion tasoon. No, nämä on ehkä ne 3 tärkeintä asiaa, mitä itse aina pyrin juoksussa, tai mihin aina pyrin juoksumisessa keskittymään. Ja silloin tällöin teen tekniikkaharjoituksia aika vähän, mutta erilaisia loikkia ja hyppyjä aina silloin tällöin. Tämmösiä yritän ponnistaa mahdollisimman 45 asteen kulmassa ylöspäin. Muutamia tommosia lyhyitä sarjoja ja sitten palautus. Että se oli ehkä se mulle suosikkiharjoitus ja sitten teen tämmösiä lyhyitä tikkauksia ja sen jälkeen rentoa juoksua. Mutta ehkä tärkeintä on just, että yrittää aina silloin tällöin kesken juoksulenkin kiinnittää siihen omaan asentoon, juoksuasentoon, käsien liikkeeseen ja askellukseen huomiota. No, nämä oli mun tärkeimmät jutut ja ei muuta hyviä juoksulenkkejä.